Oikein hyvää huomenta ja tervetuloa Resident Evilin pariin. Tämä on No Damageran. Ja kerrotaan vielä, että se tarkoittaa sitä, että en ota koko pelin aikana yhtään osumaa. Eiköhän aloiteta. Kohta, mitä meidän piti viimeksi tehdä. Niin joo, meillä oli toi feikkiä vai? Eli se lähdetään sitten viemään pois. Mä voisin itse asiassa ottaa ton lippaan mukaan. Meillä on toi, no joo, eiköhän me pärjätä. Eli meidän piti viedä nyt toi feikkiä vai, että me saadaan se oikea vai? Aha, siinä oli. Päästäisköhän me tosta ohi? Päästään me ohi siinä. Onks meillä muuten tuolla yksi tyyppi? Joo, sieltä se tulee. No se saa nyt juostakin siinä. Meidän ei tarvi välittää siitä. Mennään tonne. Otetaan toi ase pois kädestä. Ai tossa on yksi tyyppi. Toi näköjään nousi tosta. Nyt olisi ollut hyvä se polttojuttu mukana. Vai olisiko meillä ollut? Ei ollut. Eli tässä nyt ei ole tarkoitus tehdä tätä mahdollisimman nopeasti läpi tätä peliä. Tarkoitus on pelata niin, että ei tule yhtään osumaan. No niin, nyt me päästään sitten taas vähän eteenpäin, kun meillä on se oikea avain. Meidän pitäisi hakea se Rocket Launcherikin. Mä vaan mietin, että tää on nyt ehkä vähän riski mennä tosta kohtaan, koska se nokkukella. Se on niin nopea, että. Mutta kyllä me nyt päästiin siitä ohi ainakin. Ton takia ne olisi niin kuin hyvä polttaa ne jotkut, että niistä ei tule kaikista tommosia. Käydään. Voitais hakea tuo Rocket Launcheri. Meillä ei kyllä paljon tilaa, no ei haeta sitä vielä. Mennään nyt tonne hakemaan, tai mennään tuonne Richardin luokse. Me päästään tänne. Ja me voidaan katsoa nämä näytökset, koska tämä ei ole speedrun. Big snake. What did this to you? It's poisoned. And it had to be poisonous. Poisonous? Richard, hold on. Bring me serum. Awesome, but didn't bring any. I'll go and get it, okay? You're gonna make it. Thanks.
works. Eli se on toi paikka, missä me aloitettiin se save. Käydään tuohon avainta tossa noin. Tossakin on näköjään yksi tommonen, mikä tarttis vähän bensiiniä persuksiin. Siitä ei tule sellaista nopeata urpoa. Tuosta meidän ei tarvitse välittää tuosta zombista. Se ei ole vaivaksi. Korkeintaan haitaksi. Onks täällä joku täällä? Onhan täällä yksi hörvelö. Meidän kyllä pitää varmaan joku noista poistaa pelistä. Ne alkaa kertymään tonne tielle vähän se. En mä usko, että me tehdään tuolla neljällä paukulla nyt kyllä yhtään mitään, mutta mä voisin ottaa ton. Me saadaan poltettua ne pois, niin ei tule kaikista semmoista nopeata. Itseasiassa me voitais käytetään tätä pistoolia. Nyt on pakko ottaa varmaan haulikko. Sitkeitä on kyllä. Se saatiin ihan tolleen. No nyt olisi ollut ne 4 paukkua sitten tarpeen, mutta menköön nyt näin sit. Kaikkihan ei tietenkään ole tässä tarkoitus ampua, vaan ne, jotka on niinku tavallaan meille uhkana. Se ei ole niinku se tarkoitus, että tapetaan kaikki kumminkaan, että vaan se, että otetaan se uhka pois edestä. Voisin käydä kattoo, nouseekohan tää. Toivottavasti ei. Voitais polttaa tää. Siitä ei tule ainakaan semmoista nopeeta. Se ei ole meidän tiellä sit täällä. Take my radio. Jaaha, meillä on kyllä tavarat taas aika housut täynnä roinaa. Käydään viemässä vähän tavaroita pois. Hetkinen, tossa on joku. Voitais sekin tosta polttaa. Täällä on näköjään yksi tyyppi. Tai zombi, anteeksi. Ei se ihan tyyppi ole kumminkaan.
Pystyykö mä täyttää tuon vielä tuosta? Pystyin. Hyvä. Pannaan se tänne. Pannaan toikin, koska mä en tiedä tarvitaanko me sitä. Flame-paukkuja. Pannaan se tonne. Voitais nyt ottaa noin 4 paukkua tosta, niin saadaan tohonne. Ja tarvitaankohan me tuota avainta? No, otetaan sen mukaan, koska mä nyt en muista ihan tarkkaan. Se saa olla siellä kävelemässä. Nyt voitais hakea noi nuotit. Nuotit. Joudun käyttämään varmaan haulikkoa, koska täällä on zombi. Voisin tonkin vaihtaa. Aha, mulla ei oo noita. Meillä ei ollutkaan niitä. Se ei tuu tänne häiriköimään meitä. Itse asiassa mä voisin tehdä näin. Ladataan toi pistooli. Noin. Laitetaan flameä tuohon. Oho, eiks toi? Näin se oli. Ei ollutkaan. Näin se oli. Onks täällä meille paukkuja? Mä sen takia nyt kerään kaiken mahdollisen melkein. Meidän ei välttämättä edes tarvi ampua tätä eikä mitään. Ootetaan, että se tulee joku pois sieltä. Voi mennä hakemaan täältä tämä. Noin. Päästään pois. Me ei tarvi välittää tosta jumpista ollenkaan. Noin. Voitais. Eipä meillä ole tilaa oikein, mutta me voitais mennä. Mä meinasin, että mä olisin mennyt hakemaan. Mun on pakko viedä. Hetkinen. Toi myrkky. Me ei tarvita enää kyllä sytkäriikään. No, mennään tonne. Viedään toi. Sytkäri pois ja viedään samalla toi kemikaali sinne kasville. No jos kyllä niin hyvä polttaa noin. Saadaan toi sytkäri pois täältä kuleksimasta. No, meidän on mentävä näillä nyt.
voitais ampua tää pois täältä tieltä. Mennään tuolta. Se kuoli vai? No näköjään. Tai ei se nyt kuollut, mutta täältä haetaan toi. Sähköjuttu. Tästäkin saadaan yksi sähköjuttu muistaakseni. Joo. Pannaan tämä ase pois. Avataan tämä ovi. Käydään täällä, hakee yksi lipas. Koska niitä me kumminkin tarvitaan. Noin. Noita meidän ei ole pakko tappaa sit, kun ne hyppää tuolta ikkunan läpi. Tietenkin onhan ne tiellä sitten. Oho, mä ensin nuotit pistää tonne. Mä luulen, että se ei olisi avittanut meitä hirveän paljon. Saadaan täältä yksi maski. Death maski. Noin. Sitten voitais. Meillä on taas niin paljon tavaraa mukana, että mikä olisi nyt seuraava liike sitten. Varmaan voitaisiin tehdä näin, että me mennään viemään noi nuotit. Tuossa on yksi örvele. Ammutaan se. Mennään taaksepäin, koska se näyttää ottava osumaa aika paljon. Se ei uskonut. No niin. Toikin on taas huono, kun siitä tulee varmaan sit semmonen. Käydään täällä itse asiassa viemässä. Katsotaan, me saatais toi yksi avain pois. Saatiin, joo, hyvä juttu. Ennen kuin mennään sitten tuohon musiikkijuttuun, niin käydään hakemassa täältä tää laatta. Sitten mennään takas tänne. Tänne. Täällä on piano. No ja liitetään noin nuotit tuohon kirjaan vai mikä toi on, toi kansio. Sitten soitetaan Moonlight Sonataa.
Sesam aukenee. Eli tämän jälkeen me mennään sitten sinne käärmeen luokse. Mutta se on seuraavan osan hommia se. Joku koputtelee jo sen. Äänekkäästi. Nyt käymme seipaamassa ja käydään hakemaan vielä se rocket launcheri tuolta. Rocket launcheri tuolta vielä. Täältä saadaan varmaan yksi Tiffen-itemikin. No niin. Lähdetään äkkiä pois, se näyttää aika pelottavalta. Nyt menemme seivaamaan jo. Itse asiassa, no joo, mennään seivaan. Voitais mennä tuosta. Voitais ampua toi tosta pois. Noin. Se ei oo siinä. Tuonne alas. Toikin voitais kyllä polttaa tosta. Se ei oo siinä. Itse asiassa voitais käydä se homma tekemässä vielä. Se homma tekemässä tosta vielä. Saadaan se pois siitä sit. Ettei pääse unohtumaan. Koska kun ne on niin nopeita, niin ne saattaa herkästi osua sitten. Ja ne kestää vissiin enemmän vähän luotajakin, niin ei vitti niihin.
ottaa sitä riskiä. Nyt seivataan.